Odotetaan tästä vielä seuraavaan aihe. Nyt saa heittää ihan mitä vaan. Ei tarvi olla ammatti. Jotain muuta. Rypäle. Okei. Okay. No rypäle on yksi. Tää sitten joku toinen vielä. Matkalla himaan. Matkalla himaa, viini ja rypäle. Mä kerron teille tarinan, tää menee näin. Tähän tarinaan liittyy rypäle, viini ja matka kotiin. No niin, on menossa keikalta kotiin, jos vaan kaikille sopii. Musiikkia on hyvä tehdä, tuli otettu pari rypälettä ja vähän viiniä. Soitettiin tätä biisiä. Ja oli kotiin matkalla ja sitten oli myös paskalla ja kaikkea muuta. Rakensin yhdessä tulevaisuutta. Ja viinirypäleitä tuli syötyy, missä vitussa meikä yöpyy. Aini oli menossa kotiin ja no nyt olo on aika sopiva. Pakko on mennä, ei hitto mä lennän. Ja sitten otettiin lisää viiniä. Ai hitto, tää maailma on hyvä paikka ja Suomi on paratiisi. Melkein turpiinsa, oli tulossa viini juhlistaa, no niin. Ja missä mä taas olenkaan? Pitäis varmaan juominen lopettaa. No eipä, mitä mulla on taskussa? Viinirypäleissä! Hyi helvetti, kuka näitä taskusta pystyy edes etsiä? Eri värisiä, oho, siellä oot sinä. Terve sullekin, mulla oli samanlainen mulletti. Mä oon vähän kaiverillaan. Ja sitten rakensin sillan ja vietin sen alla illan ja nyt en oo täällä kun terassilla ja kotiin menossa, hyvässä etukenossa. Ai miksi? No kun tuli vitsi. Ja se oli vaimo vihainen kun leisi ja taksissa pihalle. Ja se meni eeltä. Mitä me nyt tehdään? Viinirypäleitä taskussa, ei hitto räppi ura on laskussa. Mitä mä teenkään? Minnekö mä meinkään? Ai niin, kotiin! Kotiinhan mä olikin menossa, ryppäsin kaiken kun voitin kenossa. Miksi? Mutta sitten pyrin heittämään vitsit ja sitten huomasin, että makasin jossain puskassa ja jotain pornokuvaa mä kuolasin. Ei helvetti, missä mun koti onkaan? Vai miten mä oon näin kännissä viinissä? Tää on ihan uskomatonta. No niin, äsken mä kuolasin, join punaista valkoista kuoharii. Ja mitä vielä? Ei hitto, pitäis juominen kieltää. Kiitos, me ollaan vapaat tyylit.